Niin, kolmannen päivän ajelut starttaamassa, tai startanneet oikeastaan jo. Ja edelleen mikä video oli tosiaan toka kerta. Ensimmäinen meidän video. Toi Garmin nyt oli taas kerran, tai oikeastaan siis, no henkilökohtaisesti mun vikahan se on, mutta oli vahingossa tälle. Reitin kumouttiin, tai kumouttiin Road Cycling nimellä, joka ei ole se, mitä mä itse halusin ajaa. Mä tykkään enemmän siitä, että laittaa Gravel Riding reitin, koska silloin se tarjottelee myös noita hiekkateitä, mitä se karttaa kuolemaan asti Road Cycling -moodilla. Plus se haluaisi, että mä ajan noita autoteitä pitkiä, mä en sinne kyllä aika tällä tilalla, kun on lähdössä. Se on ihan selvä. Ja mappi ei toi. Tänään on joku 16-17. Olkkarimittari sanoo 16 ja ruuvi siinä ulkopuolella sanoo 17, niin jossain siellä nurkilla mennään. Jep. Ja tosiaan shortsessa teepäs pärjää taas oikein hyvin, eli tää on ihan täysin pätevä stoppi tällaisiin päiviin. Jepeli tosiaan tossa kamera katkes taas vaihteeksi. Ihan omin päin. Tullaan Espoon keskuspuistossa, päästy vihdoinkin vähän liikkeelle. Ja tosiaan aikaisempi pätkä liittyi siihen, että Garminissa oli vähän reitti käytännössä. Se oli tää mun 65 kilsan pätkä Espoossa, mutta siinä oli semmonen pieni rakenteellinen virhe, että mä olin Komodissa laittanut tommosen road cycling profiilin. Ja kuten kaikki tiedämme, niin road cycling ohjaa tuonne kadulle autojen sekaan. Ja myös niin pyöräreitin totta kai, mutta vaan se ongelma, että aamuruuhkassa tuonne kadulle ei ole kyllä mitään asiaa. Että kyllähän asfaltilla on ihan kiva muuten ajaa, mutta tossa joutuu vähän väistelemään turhaan. Ehkä tää tästä. Kävin Komootissa muuttamassa reittiä. Siirsi se Garminiin, kesti ehkä minuutti tai kaksi. Nyt mennään taas. Reitti muuttui jonkun verran, mutta en ruvennut sitä siinä sitten enää muuttamaan. Ja jostain syystä gravel-reitit on aina 5% pidempiä kuin road cycling -reitit. On se niin, että polku polveilee enemmän kuin suora tie, mutta kun se myös leikkasi semmoisen ison kiertotien sieltä pois, niin mä en tiedä, miten tää matemaattisesti mahdollista, mutta ehkä se selviää mulle tässä matkan edetessä. Joo. Nyt on tultu 3 kilsaa. Aamu oli aika tahmee. Aamu on edelleen tahmee. Mut ehkä se jossain vaiheessa taas tasoittuu vähän se. Ei tosiaan lopulta olisi tarkoitus ajaa nyt 68 kilometriä muistaakseni. Tosin taisi olla 67 käytännössä. Mun tarkoitus oli ajaa vähän lyhyempillekin tänään. Mutta katsotaan mitä käy. Tässä muutaman pyöräpätkän ajettua, niin nyt viimeisten viikkojen aikana olen huomannut, että Espoo on tämmönen auringonkukkakaupunki, jota en siitä koskaan aikaisemmin tiennyt. Tässä on näköjään joku harakka päivystämässä. Sisäheittomiehenä siinä, että tästä saa
rahaa vastaan kukaan kotiin viedä. Nämä on kyllä ihan hauskoja. Hauskoja juttuja. Fillarilla vaan vähän vaikea kuljetella kukkia tota. Vaikka sitä vastaan ei suoranaisesti mitään muuten ole. Tässä on joku laukku mukana. Nyt ollaan tultu 5,5 kilsaa. Ja vaan jälleen kerran. Jossain osassa Espoota, mitä mä en tunne ollenkaan. Mielestäni. Tää on niinku tää paras pointti tässä mun mielestä. Tässä navigaattorilla ajamisessa. Että piirtää vaan satunnaisen reitin komotilla ja sitten lähtee suorittamaan. Näkee kaikenlaisia mielenkiintoisia alueita. 61 kilsaa jäljellä. Tuntuu paremmalta. Tahtaus on vähentynyt. Näköjään se aina vaan niin menee. Tarit on vähän nihkeitä. Voisi olla vähän pehmustusta noissa. Noissa kyllä. Taloivennusta. No niin, katsotaan miten mitkä on tulokset. Kävin tuossa kadun pinnassa äsken ja ainakin skraiduja kamerassa. Se on ihan selvä. En usko, että mitään hirveä isoa damagea tuli. Näin tää nyt ihan suunnitelman mukaan mennyt. Fillari päällisin puolin aika kondiksessa. Mä mietin, että voisiko ei tainnut vääntyä tai ohjaustanko. Vesipullo lensi kyydistä. Banaaneja ei vissiin lentänyt. Renkaat on kondiksessa. Eli tosiaan tuolta tulin ihan ok vauhtia. Tai sille ihan hyväkin vauhtia. Tuossa näkyy noin mun renkaan, jota menin tuolta sivusta ja sitten kävikin silleen, että se luiskahti se rengas tonne ojan puolelle ja fillari tonne ja meikäläinen tiedä pitkin. Niin, lähinnä päätös siitä, että mä en mene tuohon keskelle, niin aiheutti sen, että mä menin tuonne ojaan. Mä kyllä harkitsin sitä, että onkohan se virhe, mutta päätin näköistä vastaan. Olisi vaan pitänyt mennä hitaammin. Sehän siinä on yksi syy, minkä takia tästä tulee kaahailtu, on se, että varmistetaan kumpi puoli se nyt on. Ja takajarrut on aika heikossa kunnossa, tai ainakaan ne ei tunnu toimivan. Että tämän saa painaa niin kuin tosi, melkein kiinni tuohon ohjaustankoon. Ei tossakaan ihan älyttömästi varaa ole, mutta on kuitenkin. Niin pitää vähän fiksailla noita kyllä. Ei tee mieli jarruttaa, kun on niin huonot jarrut, mikä on niin ehkä vähän takaperistä. Mut joo, 9,6 kilsaa tultu. Mä luulen, että mä jatkan, mutta tässä on vähän sitä vikaa, että toi linssi meni uusiksi. Se on niinku semmonen pieni bummer tähän vaiheeseen. Mut joo. Me pistää tästä kitin kondikseen ja sit koetaan jatkaa matkaa. Hei! Hienot näkymät. Me ollaan hiekkatiellä jossain. En ole vähän aikaa tiennyt, että missä mennään. Toki vasta muutama kilometri tullut siitä kaatumisesta. Vähän hitaisen tahtiin vaan. Ei tästä tarvitse tulla ihan täsmittaista päivää tänään. Oikeeseen kämmenen sattuu, tai tohon, mikä on tullut ekana alas kaatuessa. Jaloissa ei ole mitään isompaa, eikä oikeastaan missään muualla ole mitään muuta damagea.
sikäli näyttää siltä, että ollaan selvitty aika pienin ruhjein tästä koitoksesta. Mut joo. Semmonen jonkunasteinen turhautuminen tässä vähän painaa, koska tää oli ihan ok siihen asti. Nytköhän tää matkaa saa jatkettua, mutta on se aina pikkasen se pysäyttävä hetki, kun kaatuu. Päätä en onneksi löynyt ollenkaan. Eikä tässä nyt sinänsä ole mitään isoja esteitä. Oikein sen käteen sattuu, kun nojaa vaan ohjaustaan kovaa. Just tänään tein tohon kans tohon magneettiseen kiinnikkeeseen pehmustimen, mikä toivottavasti vähentää näkyvästi sitä kälätystä, mitä kuuluu viimeksi, kun mä en ollut tajunnut, että siihen tulee sellaista ääntä ton myötä. Enpä mä sitä mielestäni huomannut viimekskään ajaessa, joten sen huomaa vasta myöhemmin sitten, että toimiiko se vai ei. Niin mä en muista sanoako, mutta siis mä laitoin 2 paperipalaa tohon väliin pehmusteeksi. Siinä oli vähän semmoista vähän falskas siinä, se niinku heilu ihan siis 0,5 millin verran. Mut se on tarpeeksi tossa tilanteessa. Enkä ole ihan varma, että tuliko siinä myyntipakkauksessa joku korjauspätkä tohon, kun nyt mietin just, että saattaa pahimmillaan vaikka olla, että olikin. Jälleen kerran ollaan sellaisessa tilanteessa, että liikennemerkkien mukaan tie päättyy. Mut komot on mut halunnut tänne ohjata. Joten jännityksellä odotamme, että mitä sieltä tulee vastaan. Viime kerralla, kun se tämmösen tempun teki, niin se tie kirjaimellisesti päättyi. Mun piti työntää pyörää metsän läpi. Joku 100 metriä ei syyt ihan mahdoton ollut, mutta silleen vaan niin kun mietin, että ei siitä ajamalla ole päässyt. Että se ei ollut mikään gravel-reitti.
maastokelpoinen on, että sikäli se pystyy kiertämään ne autot jälkivasti. Kai. En tosiaan, kuten sanottu, niin koskaan moisella ajanut. Tämä on muuten jännä juttu, kun nyt kun on ajanut tässä metsän keskellä jonkun aikaa, niin on tullut sellainen fiilis, että mitä mä nyt tätä kesken jättämään tätä reittiä. Että kyllähän me nyt polkastaa se 65-66, miten nyt olikaan, kun on kerran tänne lähetty. Aika mutanen tää tie osin. Mä just mietin, että siinä vaiheessa kun mä toisen kerran tonne kykähdän, niin se voi olla, että pätkä positiivisuudesta karsiutuu pois. Vähän vaikeimmat eväät kuin viimeksi, niin mun pitää pysähtyä jossain vaiheessa niiden banaanien takia. Mä en ole koskaan harjoitellut sellaisen kuorimista yhdellä kädellä ja pyöräselässä se ei oo. Ei oo edes omalla se ei oo järkevää. Pyöräsäästä, ei oikein aivan tuli. Mä myös huomaan, että mun kameran kiinnike on löystynyt. Se ei ole erinomaista se. Kamera pyörii kuin väkkärä tossa. Me ei olla nyt oikealla reitillä ollenkaan. Ja mä en tiedä mikä tää on. Ja mä en usko, että mun kuulolla on täällä. Missä ihmeessä mä oon? Et mun pitäis tosta niinku liittyä tohon polulle. Tuolta pääsee vaan. Nyt pääsin kyllä ajamalla. Katsotaan tätä kalliota tässä vaan, että tästähän pääsee ihan kivasti, mutta ei tällä. Alright. Mennään taas. Vähän sama meininki kuin siinä edellisellä kerralla, kun se tie ei ollut ihan pyörähtävissä. Katsotaan nyt. Musta näyttää, että tuolla ylhäällä saattais olla joku mukulatien tapainen. Tässä on tää 25 kiloa pyörä pääsee kyllä oikeuksiin. Jaha. Miten ilme, että mulla on liikaa mutaa.
kengän pohjassa. Ei oo mitään pitoa sen verran. Oli tarkoitus. Vaikka pillarin lykkäsis tonne silleen, et se ei koko ajan yritä työntää alas. No niin. Yes. Tähän on ihan priimaa tää polku. Eihän tässä ole mitään vikaa. Hyvinhän tässä kulkee. Eihän meillä ole mikään. Mikäs tässä? Tää on kyllä oikeesti joku työmaa. Tää on vähän merkillistä, että tänne pääsee. Eihän tänne autolla pääsekään. Se oli kieltokyltit ja se saarto. No niin. Aivan soijassa ton punnettamisen jälkeen. Matka jatkuu taas. Ja kaikki on hyvin. Kunnes sitten kohta käy niin, että polku päättyy johonkin 2-metriseen porttiin, josta mä en kyllä tätä fillaria yli kanna. Jotain isoa täällä on meneillä. Siinä olisi voinut jollain työmiehellä vähän leuka loksahtaa, kun olisi nähnyt turistin pyöräilemässä tuolla ympäriinsä ja miettinyt, että miten tää on mahdollista. Joku tavoite aika tähänkin. Ei nyt niinku koko päivää voi pyörän selässä viettää. No, katsotaan, että mihin aikaan tää menee nyt kaatumisineen ja MTB-trackkeineen. Tää mun arvon kompuutteri sanoo, että mun pitäis mennä tuonne vasemmalle 15 eteenpäin jatkaa tota vissiin sit tota asfalttitietä pitkin. Onkohan nyt se hetki, kun mun pitää tunnustaa, että täältä ei pääse pyörällä läpi. Tää on siis joku Espoon kaupungin maankaatopaikka. Mitään top secret kamaa sitten varmaan on. Ja nyt mun pitäisi mennä vasemmalle tuota tietä pitkin. Tuota tietä, jonka luokse en voi päästä. Tää kääntyy aina vaan jännittävämmäksi tää matka. Mistäköhän ne hevosihmiset oli tullut? Ei ne täältä varmaan oo.
oikein usko, että täältä pääsee ulos. Herranjestas. Tässä paha kiertoreitti tästä tulee jostain. Eihän tässä vaan ole sellainen mahdollista, että mä päädyn johonkin työmaa-alueelle puutteellisen merkintöjen takia. Ja mä luulen, että toi on ihan autotie, mikä tuolla on, ja jos mä sinne pääsen, niin kuivilla. Ehkä. Ei tästä reitistä ainakaan gravel puutu. Toi autotie ei ole käytössä. Ei nyt on vähän näkymää siitä, että missä mä oon ja mitä tää alue sisältää. Tota tietä, jonka halusin tässä ottaa, niin sitä, se on ajokielossa. Sitä ei saa ajaa. Kulmakorpi Offroad Park. Onks mä oikeesti jollain offariparkilla? Aika hiljalleen kääntyi siihen, että mun pitää kääntyä takaisinpäin ja mennä häntäkoapien välissä takaisin vaan reittiin, mistä mä oon tullut. Ei herranjestas. Pääseekö tästä oikaisemaan yhtään sinne toiselle puolelle? Jos se nyt ihan väärin ymmärtänyt, niin mä oon jossain jeppien offroad trackillä. Tai en sano jeppien pelkästään tai mitään sellaista, mutta ilmeisesti joku firma järjestää täällä jotain offroad ajo mahdollisuuksia, että saa työntää autolla vähän luvan kanssa maastossa. Tässä vaiheessa yritän päästä, tässä on vähän parempi ajaa kuin tuossa tuolla aidan vieressä aikaisemmin. Koitan päästä tätä nyt niin pitkälle takaisinpäin siihen suuntaan, mistä tulin mahdollista. Ja todennäköisesti jossain vaiheessa pitää vaan hypätä tuonne pusikkoon. Ja sitten siitä luovia vaan jotenkin todennäköisesti niin, että en istu satulalla. Jaa. Nyt ollaan aika korkealla. Ja tää on kyllä, jos se ei ole sumunen päivä, niin näkyvyys voisi olla aika hyvä. Aika mielenkiintoinen. Pitkälle näkisi tuonne horisonttiin. Oma tavallaan, kun katsoo eteenpäin tässä, niin tuntuu siltä, että voisi olla jossain Lapissa. Voisi lukea noin sähkökolmat ja puuinfra, mikä tuolta takaa pilkistää, mutta jos ne voisi kuvitella sieltä pois, niin aika mielenkiintoisen näköistä seutua kyllä. Voisi
Mikäs tää on taas lähtenyt? Ja miten sinne on päätynyt? Päätin pitää pienen evästauon tässä välissä ja katsoin samalla vähän vanhaa materiaalia, niin ei se ainakaan kamerasta näytä niin jyrkältä toi mäki, niin eikö lähdetä vaan työntämään sitten kohti ääretöntä ja sen yli. Alun perin mä ajattelin, että mä en tähän lähde, jos ei niinku jotain vakuutusta saa siitä, että tää toimii, koska mä en oikein tykkää tämmöstä pitkästä heinikosta. Henkilökohtaisesti. Shortseissa varsinkaan. Ai, täällä on vaikka mitä. Kuulkaas. Tää saattaa onnistua. Joutuu kyllä vähän auttamaan jarrulla. Tästä ei muuten tuu mitään. Mä en oikein tiedä, miten tää on tässä tämän muotoinen tää. Mäkin täälläkin jotain ajolinjoja. Ei kai tällaisessa nyt autolla ajeta. Tää on aivan uskomaton. Tässä on kyllä tosi tommosia yllättäviä syviä kohtia. No, yllättää. Koska mä oon henkisesti varautunut siihen, että maa tulee. Onkin vielä 20 senttiä tyhjää ennen kuin töksähtää. Omalla tavallaan niin tässä niin näyttäisi vähän olevan jotain, niin kuin joku toinenkin olisi heittänyt samanlaisen lenkin. Tää on vähän taittunut tää heinikko tästä kohdalta. Kai nyt kukaan muu onneton on tonne villarilla mennyt. Ja huomasin kanssa, että me ollaan vissiin aika lailla just samassa paikassa, mistä sä itse kiipäsit tähän ylös aikaisemmin tämän kallion yli. Mä hetken mietin, että myöskö tonne tuota polkua taaksepäin, mutta mä luulen, että mä päädyn vaan ojasta allikkoon siinä. Joten eiköhän tota tuttu ja turvallinen reitti tässä ja riskerata kaikki erittäin kalliit kuvausvälineet ja muut tässä, kun lähdetään tätä laskeutumaan. Mulla on vähän semmonen fiilis, että kannattaa sitä fillaria laskea toisinpäin perä edellä, mutta ehkä mä vaan nostan tän ja edellisestä oppinaan katsotaan, ettei ole kengän pohjassa mitään. Tämähän kulkee ihan. Miksei fillareiden myyntimateriaaleissa ole koskaan tällaista? Ja sitten, mistä ihmeestä mä täältä luovin? Kai mä vaan meen tonne ja sitten improtaan matkan varrella. Otetaan pitää höykytettä, mutta mä en vaan niin jaksa nyt hirveesti yrittää stabiloida menoa. Jälleen kerran, niin ei noita näköjään kiinnosta täällä. Tässä perä. Loin tuossa kumartuessani katseen jalkoihin ja mietin, että löytynyt, joten se tarkoittaa sitä, että mä en vaan nähnyt niitä. Mut niillähän on semmonen rakenteellinen vika, että ne tulee paremmin näkyviin sitten jonkun ajan kuluttua. Niin sitä on sitten kotona, jos jotain on
eiköhän me tää ihan takaisin sama reittiä kun tultiinkin, niin mennä. Oho joo. Nyt on tullut 26 kilometriä. Anteeksi, 24 kilometriä. Ja mä tein sellaisen päätöksen, että mä nyt ajan kotiin takaisin. Palataan tälle reitille joku toinen kerta. No ei varmasti samalla reitillä, mutta ainakin osin. Tässä on mielenkiintoisia pätkiä. Mutta löysin tosta Garminin ajotietokoneesta semmoisen mielenkiintoisen toiminnan, että se voi navigoida takas aloituspaikalle. Mä ajattelin, että testataan sitä nyt. Mä en oo siis tiennyt, että siinä on semmonen oma. Katoin vaan Googlesta, että löytyykö ja... Koska kommenttikentässä sanottiin, että löytyis lähin sitä tuota navigaattorin valikosta etsimään. Ihan näppärä toiminta, pakko sanoa. Miten tää toimii, mutta siinä on myös vaihtoehto, että haluanko mennä samaa reittiä takaisin vai haluanko vaan suorimman mahdollisen reitin. Mä nyt valitsin sen jälkimmäisen, niin katsotaan, että miltä suorin mahdollinen reitti tässä tapauksessa näyttää. Tuolla on valkoinen kissa tuolla pellon laidalla, mä en tiedä näkyykö sitä siitä mitenkään. Aika vaikea näköistä toi eteneminen. Siellä se etenee. Meikä näköinen etenee tuonne pojaan. Kattelen kissoja täällä vaan. Huhhuh. Joo. Pitäisköhän... Oh, siinä oli erikoinen pariskunta. Siinä on sammakoita. 9 kilsaa maaliin. Tilasta. Sen pitäisi käytännössä siis valmistua tänään ja aloittaa marsseissa kohti Suomea, mikä olisi tosi mielenkiintoista. Toisaalta se tarkoittaa sitä, että mulla on enää muutama NS-reinikerto tässä jäljellä ennen kuin tosikoitos alkaa. Nyt on tärkeää sitten, ettei skippaa yhtään ajomatkaa tässä vaiheessa. Joo, mä veikkaan tässä
tota, ei ole kovin kuvauksellista materiaalia enää loppumatkan aikana, niin tota, jääpä silleen, että palataan taas. Kun on päästy pyörässä sitä pois.